Terve. Nyt on aika lähteä matkailemaan kameran kanssa. En oo oikein varma, mitä tulee löytymään. Aarteita. Jotain kiinnostavaa. Tuli viestiä eilen illalla, että sieltä voi löytyä jotakin kiinnostavaa. Tulkaa mukaan. Nähdään sitten, mitä tapahtuu. Päivää, päivää. Tänään on jännä paikka. Melkein sä katson olkansa yli koko ajan, ettei tuu joku. Mutta katsotaan nyt silti. Mennään vähän lähemmäs katsomaan. Mä en tiedä, kuinka paljon mä uskallan höpöttää täällä, jos joku on talon toisella puolella. Kyllä, nyt mä oon autoja sais katsoa. Wow. Nyt se jähmettyy siihen. Varmaan itsekin täällä tutkimassa paikkoja. Mennään tuonne nurkan taakse katsomaan vielä autoja. Mä en tiedä ollenkaan, mitä täältä voisi löytyä. Joku on kyllä käynyt täällä joskus. Otetaan nyt tälläkin. Hei hetkonen, tuolla alhaalla on. Siellä on monttu. Varokaa, ettei mörkö tuu. Tänään olisi pitänyt tulla isän kanssa, että hän saisi katsoa näitä autoja.
Hyvin lastattu. Täällä on autio todellakin. Oh sweet Jesus. Täällä on kyllä suurhamstraaja asunut varmaan. Toi on vähän turhaa, että jättää tuollaista maahan. Eikä nyt pliisi jonnekin keräilypisteeseen. Siis nyt mä jäin kyllä ihan leipäluukku auki. Hetekoita, kärryjä, tuolia, auton ja traktorin asia. Mikä toi oli? Ja koko ajan katsoa taakse, että mörkö mun perässä. Ennen vanha oli pieni ostoskärry ja nykyään ei ole. Isompia ja isompia pitää olla. En tiedä mikä toi, minkä merkkinen se on ja onko se itse tehty. Ruohonleikkureita ja jääkiekkopeli. Hetkinen, mitä noin vihreät sitten on? Mitä noin? Tankkausautomaatteja. Okei, mä luulen, että ne on jotain pelikoneita. Lukko oves.
Joo, kyllä on katsottavaa. Mutta tämä romu ei kiinnosta. Mä olisin mennä tuonne sisälle katsomaan, mitä sieltä näyttää. Mutta se on varmaan tape täynnä romua. Mä en oikein tiedä, minne vääntää ja kääntää kameran, kun joka nurkas on tavaraa. Työnnetään tämän kameran tuonne sisälle. Siellä on joku monttu ja se on täynnä vettä. Puuliitari. Joo. Vääntää ja kääntää tätä keppiä. Oi jestas, ei tuhoa kino enää. Kuuluu niin hyvin, kun mä yritän hiippailla. Kuollut ruoha. Kasa-auto noin. Varmaan voi tarvita joskus. Jaha. Kenellä täällä vaatteet sitten kuljemassa? Creepy. Minkä päällä mä oikein nyt kävellä? Miksi tuossa on säkillinen kangasta? Kummallista. Ja johon kiinni joka kerta. Joka paikassa. Ja vähän tarttuu. Tuolla on ketun häkkiä kanssa. Kuvia. Tuosta ja tuosta. Taas kävelen joudut päällä. Yläkkä. Jos on heilutan tätä kameraa koko ajan ees taas, niin se on sitä varten, että mä yritän saada kaikki mukaan tähän videoon. Täällä on niin paljon, mutta mä oon sanonut sen nyt varmaan 10 kertaa. So bear with me. Kyllä tästä tulee jotakin.
jonain päivänä YouTubeen. Mikäs monttu juttu tuo sitten? Hetkonen, tässä pääsee. Tuollakin on autoja. Sitten tuolla näin. Oliko se puimakone vai puimuri tai mikä se nyt oli? En mä muista. Sanat mun. Sanat menee ristiin ja vastiin, mutta what the fudge? Mikä tää? Mikä hemmetin uimapaikka tää on? Käänny nyt kamera, kiitos. Ja siellä on kasvaa puitakin. Voi jästä. Kaikkea sitä löytää. Tuolta mä hypin yli rautatietä pitkin ja sitten on mennyt nyt talon ympäri. Jatketaanko?